Ja nyt näyttää sitten tosissaan liikkeelle. Mirunkin juoksee siis rataa 6, mutta sieltä tulee Lasse Nalki hirvittävällä kyydillä rataa 4. Ohittaa tuon alle 36 sekuntia juosseen Mäkisen ja kestääkö sitten loppuun saakka. Lasse Nalki. Hapotiellä, mutta tiukkaa taistelua. Ottaa tässä voiton 36-14. Se on kärkiaika. Lasse Nalki Jyväskylän kenttäurheilija, ottaa Suomen mestaruuden.